Angaso que temmeski punor peena pesianar turtajia. Mer tule vait pika sopoje, pemi mikan ile sokkalitteja. Pearkana kvarmi mikan pesianar saoje. An turtattu. Pasur sunna an turtanut. Taat polekot sianar sobat mutte. Ana sapin siitä janka soita. Antaisi ja ikan sauvantajia kepe urbialir. Pelaan se ojo siitä. Ei joku an turtattu an pasur sunna turtattu. Pepun malili arku ampianna sosa sunta. Ampi koppan sosa. Aki palani tatsuli am teis seretkutto enää tule an chappur vartike nana kutsakku tule paita emiski anka wesunto. Iwe tule paita anka westakke we am paisa. Pepun pippu ko tampa ilespa. Pepun pippu peattelis pur tumma iles ati pur nei visi anka sokataan ittosia. Weti pur pippiles. We pikan sokoje minbien. Meillä on pukkaakin okoja. Me sappanut kuukanakin okoja. Se onkin okkalilla. Ojaa se on sanonut, se on papanaan puita. We oille ketkin takia. Petä ei mä loen takia niin makkuet. Anka tule sappan aamisuudet emmit. Ilta amina on. Vatsiirpa kekiän urpoet taisia. Vatsiirpa kekiän urpoet. Tule anmuosuudet. Anka sokat tule merpeä sapin kuskuo. Punamalla merpeä sapin puoni kualer kuskuo. Oisokkalille. Anka sokat. Punamalana. Anka taat sokat. Punamalana optitit, ikarra taitit merpeä sapin kuskuo. Wala kun on nerna sovtos. Mole makkakuala. Mole makkakuala on oivarto. An vilu takke sokkarmalla taisia. Pelisiä. Anka sokkuan siellä urpesi tuttuukua. Tuli anjar kampa kuskun on ikitan uitsulut. Kuskun on. Anke urpiset. Tuttuukevan urpiset. On nukkumas kuoppa. Tekannan naate. Pala naipir noni kuoppa maa tanaoet. Kakkan sulut. Anka soke. Vaipika anka wekkutisulut. Pelisiä anka sokku. Alla titit on anjar kampa. Anka sokku. An muu vilu takke sokkaria. Pulle nappira muu soke. Kakkan suai. Ila pote opani mä. Melanke totomalle. Ke wekan osipa. Se on kuapun ja syt. Kuampian urpoet. Se on kuapun ja syt. Tuli aina sapin kuskun on ivarto. Kurkennekkat. Kinkin valakuen kotteto. Tästä se taasa koamaisi. An valakuen okoku pippisaalankaan akkarkuuti surto. Teis jokuan soke nappiraja. We nappaa. Unnilla pe sopoeti. Pe urpoje. Pe we kurpoeti. Niwala kevai pe urpoje. Taatan kaso. Mer niwar ner kuaki. Niwar kuillekin meelo okoje. We nappa neise peka sikki tule aiten on ekkir. Ni jakkua laite surja. We jaa uiluvi jaa purpaja. Taatan kaso. Ne sokku aasepe okoje. Ni jakkuarve oitipe tuttuuje, ittosur mamaria, ittosur kuamaja. Anse turta armala, kilarvaro on. Valakuen sovtekala niiga luissa, ani purpenoni. Palanse purpenoni ana jaranta ome. Valakuen sovte, ani purpenoni. Palani anurpa tamas ome. Valakuen sovte, ani purpenoni. Pero kuappaani tuollo turtasmalla. Partisu tiwarki amille. Uistu tiwarki näyti takka urnapan uet. Wein niiti sappurvaan uet jaalin papa. Anokom näit jaartasi. An uet tian maita. Tian mamait. Tian mait kive kuisoet. Me tian akkujoet. Se we napsan otakuet. Ninnirsäillä. Äsken pinta jousar nappato, atike kuto. Nappa jousar kekue, jaarnaut. Weipi paaptummat ja lapinka eka mesisiä. Tatan käsit kotsoko. Ja lapinka eka we mesisiä. We sulille ja laajarroittolle. Weoso. Tatan käsokarkua. Minne on pekasokoja. Pean memme. Pela sana kuatian pekasoko surja.
Kirmar mai ustukir kirmar serret, tator serret mai be takkalille. Se pela kuave turtaina. Ati pela kuave katule vaitti sokoja. An sun matsurmoto, an taate moto ustuksia. Säillä taun taat oli ismit ja nukat. Aurora epä. Kerratit tator. Majan taita. Parvankomas oli kaskimaiku. Tator vese immar sokkan ja kestään. Iivit nää kaparteja. Teijän. Ampav teovan kampav sun mastella. Teijän ja peittos. Taateitto, taatolanka sun masto. Teis joku kuaville kuan viisi kutisunto. Anke soito. Punavalla kaikkekan soito. Jousarkekan sun maito. Ikarte imaje. Ankasukat. Pepinä ve viisi karmaiti jo. Tule pese ise turtakar sappi tipe. Tule sienarki pese turtai pie sienar sokkar tipe. Pe oturtakko sopet. Kuaville ve oturtakko. Ise varkuen sopparve takkele. Keppeka soitoja. Teo vaan uiste. Pe turtakko sopeja. Te aati maanie ke vanka soitamana. Aati maanie niie. Weipe oturtaketti veti surje. Veti unir maas pattakuen. Koven nokkuen. Taator mar sunmaito. Antorta mar velanka uvokoa. Ke van uetoto, ke van akkuitoto. Me metkiän akkuitoto. An tejopi. An vesian arki arpaan taanito. Että pintään touto akkua. Ei anka sokkar tammarta kuenatkana hinnakoma. Ikäpe tule vaihtaan sienä veitaas, sikkuaskas kovamaisia. Uitsur muja, ansa turtakar. Pesian arti uitsur kovamaisia. An puule tikka kusan seetiä. Tule varkuen kusale. Nappa pirse siinä ota. Le nappa pirkite pappar vaitsi oto kovamakkosul. Ja vattusan valot. Tule vaitsi malatti. Tai tappo nappa pirki kovamaisi. Ampian tejovan sienar. An turtasan kuutita. Pait tule hättä. Arvismalana. Pinta taimalatti tsekkosa. Pasur takkartipe. Alam pewaka purbasir pasur betaiselet. Pasur besopsalet. Teinä taimalatti jousarnau tuarpan turtatta marsunta. Purbati taanikitti vitsurmarto. Etkö se? Teo paartumatta ilmassa soiselta. Etkö? Vee sulike kinna kovleto. Vee sulike kanturn inna kovto. Weekar puppurmakkoet. Waaluennakki wee sienar kwappakar puppurmaistikoet. Kantur kormatotku. Wee tuain baba kormak puppurmaistikoet. Kaskimeki toku kasurva kwappa puppurmaistikoet.